ja tästä auringosta mieluummin nauttii kuin luutimisesta. Höppä paljon. Oi voi, kyllä se tuntuu kiva. Siellä makoile, kun luutimaan sun piti tulla tänne etukäteen eikä makoilee. No kato Kerttu, kun mä tota kokeilin, että miltä se tuntuu, jos tähän vaikka kaatuu. Jaha, sun oli kapeellinen kokeilu. Mä nimittäin kaadan tytöjen ja luutaan jalat kohta heilua. Minä kaadan sinut paljuun, jos sinä vielä kometet. Kerttu, kuuntakin saa, mitä sä mulle puhuu. No, Markutalle et puhu kyllä tolla tavalla. Jos sua asiakka komentaa, niin kyllähän siinä nyt pitäis olla. Mistä asiasta? No mistä asiasta, jos kesken töiden rupeet makoille? Mitä sinä itse teet? Komentaa sua. Onko se sun työtä? On. Hetla, et ärise Kerttulle. Mä ärise, jos minä haluan. No, onko sitä? Onko niin. Sitä Kerttulia? No ei oo kyllä täällä näkynyt ollenkaan. Joo. Mistä vie oo? Kerttuli! Kerttule! Kerttuli! Kerttule! Ei näy. Missä ihmeessä se tyttö taas puhui niin? Täällä on kaikki askareet tekemättä ja ei mistään liian löydy. Mokomaki. Kerttuli! Vendela! Vendela! Jos ei ne hanhet tällä siunaamalla näyttäydy täällä, niin niille ei kyllä kunniakukko laulaa. Eikä taida se kunniakukko niistä hanhista piitata. Pidätkö sinä suus? Aina äänessä. Mene heti sitä huutua. Kunhan ehdi, niin heti menen. Ei tarvitse mulle vihastua. Oma rakas sisaressa Kerttulio. Enkä nyt tällä siunaamalla taitaa mä. Vai siunaamalla taitaa olla neissyt Maaria vähissä. Niin. Oletko sinä liian naamatta? Mitä? Minäkö? Ja joku kantelee pippalla ja pitäis saada sellainen vierailu, ettei he liian unohda. Kannelkoon! Mä näin Kerttulin hetki sitten jokirannassa Vendelan kanssa. Taisi olla taas sitä kauppiaan poikaa huokailemassa. Eipä tietenkään. Mä sille vielä näytän, oli sitten sisältä, ai jee. Kyllä se Kerttuli sieltä pian tulee. Matias näytti lähtevän linnalle päin. Kerttuli! Kerttuli! Vendela. Vendela oli ihan huikea. Porsas vihro ja viimein kotiutuu. Mäkö? Täällä on kaikki askareet tekemättä ja sä vaan huitelet tuolla pitkin jokiranta. Et sä sä voit siellä huurella niinku joku kauppias rouvan tytär. No, voi kuule, sisar rakas, mä tulin ihan niin pian kuin mä vaan ehrein. Ei mulla mitään hätää ollut. Mulla oli kuitenkin toi Vendela mukana. Mutta kattokaa mitä me löydettiin, kattokaa! Me löydettiin luita! Sit saa toi Vendela tehdä nyt toikuja! Oletko sinä liikoja lupaamasi? Joku kertoo vielä Moudille ja tulee turhia sanomisia. Nyt mene töihin siitä niin kuin oli. Joo. Ja saa niittää tommoset tempit ja purkuuret. Työ meidän terästää, eikä tommoset temppuilut. Mäkin hommaisin tällaiset kutsuit kuin sulla, Vendela. Mä tiedän siitä mehevän tarina, mutta siitä nyt ei voi enempää.
suoraan julkisesti haastaa. Kenenkin tällainen Porto tietää enemmän kuin porvarit? Niin kertoo! Kyllä tässä sen verran vielä
kuntaan. On sä markitta aika, akka, en paremmin virka. No niin, mutta nyt on päiväkasku kerrottu. Toihin siitä asiakkaita hankkimaan, niin kuoli sitten jo. No joo, joo. Missäköhän se Matias on täällä jossain? Kerttuli! Kerttuli! Ei saa kuulemaa! Kerttuli! Pääse pois! Eikä perusanne jäädä kahdesta. Ja nyt muuten lähdetään perään. Joo. Mä oon niitä kantajia sieltä satamasta. Kaikki on minun. No pakkohan se on, tai joku pieni. Joo, varmaan se kaatoi ne lauteille. Niin, se on mun asiakkaan. Se on mutta semmoinen juttu. Ei nyt kohon mitään. Nyt viitti. Oi, oi. Sä nyt sä kokee pakkoilleen. Vähän pehkä. Niin. Täytyy sitä portokin joskus leikkaa. Niin pitää. Kyllä kelpaa. Mutta kyllä minä joku asiakkaankin voisin ottaa. Ainahan sä voit ottaa. Tai kaksi asiakasta. Juu, jos siitä tarpeeksi maksaa. Niin, mutta vähän enemmän. Kun sä niitä ilmaisia pesuja annat, niin se ei ole. Niin, ei kiitä painemaan. Hyvä sitten. Mitä ihan niin kuin mitä täällä haaveillaan? Eikö se ole töitä? Sinä ei sinä mukaan kun huomannut. Kuule Kerttu. Niin. Mun täytyy saada käydä tuolla jokirannassa, niin saanko mä mennä? No mitä sä nyt siellä? Onhan täällä töitäkin. Niin, jos vaikka kylpijöitä tulisi enemmän. Niin, mutta Kerttuli menee Matiasta katsomaan. Kuinka monta kertaa mun tarvitsee sanoa samasta asiasta? Ei susta ja Matiaksesta koskaan tuu paria, te olette eri luokkaa. No. Tää nyt sisar pieni saparo häntä. Sun pitää nyt lakata haaveilemasta. No en lakkaa. No, vaikka mä suostusinkin, niin Matiaksen muori ei ikinä maailmassa anna lupaa sellaiseen niin suhteeseen. Matiaksen emo on oikea vanha kuupää. Niin on. No pitää Matiasta kiukasti panna. Mä vähän istuin. Mä se Matias ihan miehen näköinen. Niin on. Ja kokoone. Niinhän se on. Maallista vaponaakin löytyy. No oikeessahan sä oot, mutta nyt ei oo loitsujen eikä sen puoleen taikojenkaan aika. Hei kattokaa, tuolla se Matias on! Se on tullut taas Kerttulia kattomaan. Niin me uskaltaa tänne saunalle tulla. Matias! Saanko me mennä? Mä sille vielä näytän. Se pyörii täällä kuin joki koskessa. Ei Matias saa kiusata, kun se ei ole mitään pahaa tehnyt yhtään kellekään. Jos me annetaan Kerttuli mennä, kyllä me hetki aika pärjätään ilman. Saanko me mennä Kerttuun veneellä markkitaan Etlaa? Saanko me mennä Kerttuun veneellä markkitaan Etlaa? Tulee! Kerttuun veneen, varmas Kerttuun veneen. Tullakseni, oothan tullaksesi. Sima suuni sikkurainen, Kerttulini ihanainen. Kerttuseni, armas Kerttuseni. Kullakseni, oothan tullaksesi. Kakkarani kannotainen. Kerttuseni, armas Kerttuseni, tullakseni, oothan tullakseni. Kyllä nämä tulemiset riittää kuten nyt. Tules Matias tänne. Ala tulla tänne sieltä sitten. Vähän äkkiä. Oikein.
Onko kiireitä pidellyt arvon portot? Sehän puhuu kuin ihminen! No lähes. No mitäpä kiireitä sitä tässä. Kuinkas Matiaksen vanhemmat? Hyvinkö voivat? Äiti kirkolla. Iso kaupalla. Linna töitä. Eli linnasta töitä kyseli. Minä voi hyvin, rouvat. Olikas Matiaksella jotain asiaakin vai kylpemäänkö tulit? Eihän minä tai asiaa. Ei kylpy, asiaa oli. Minä ja Rantaa ja sisar